Onko Marja Syrri siellä? Ei, kyllä se on nyt. Mun piti hiljentää se akka. Nainen, se on tuossa nurkassa lyhistyneenä tajuttomana. Sä oot helvetin vittumainen ääntä. No, eihän se muuta kuin leipoa pullaa ja huutelee rivouksia, että... Niin justi. No, niin, tarttumärkänä menee siellä. Niin, ärsyttävä vittumainen ääni se piti hiljentää. Tyrni on kylmä. Joo, siellä on tapahtunut murha. Ei, mutta kutsuta salapoliisin tiennys selvästi tämän murha. Ratkaisu on siinä, että minähän sen tein. Aivan, kyllä. Tarvitaan hirveitä tutkimuksia. Mä tässä miettinyt Teemu, kun meille tulee aina noita, että teet taistelujaska ääniä ja matkin dukenukemia ja näitä, niin. Sano usko vitun matonta, niin me ollaan vähän niinku kansan tämmösiä sätkynukkeja, että tee sitä, tee tätä, tee tota. Joo, tuo, sitä se vähän on. Mullekin tulee varmaan kerran tunnissa, missä lukee, että laula joku laulu. Miksi joku haluaa puhua, että mä laulan, kun mä en oo häkkänyt olla? No just sen takia. Ehkä varmaan juuri siksi. Saanko tätä kysyä, että mitä lauloitte, onko sekä yläasteen tämmöisessä laulukokeessa? Mitä saitte? Ei ollut ikinä laulukokeita meikäläisenä. Eikö ollut? Ei ollut, ei. Ei meitä vaadittu niin monimutkaista, ei kaikki osaa laulaa. Mä muistan omin musatunneilta, kun mä opin vihaamaan CMX:ää. Tota, sen se ainakin se teidän musaopettaja opetti, että hän oli ilmeisesti kova tuota CMX-fania. Hän valitsi sitten biisin, että soitetaan CMX:n Ruoste. Siis ei vois olla melankolisempi kappale ja laahmaa. Ei, ei todellakaan. Ja siis se soitteli niin... Siis ihan, se soitteli ihan märkänä sitä helvetin biisiä. Perkele oltiin soitettu 2-3 kertaa se putke, niin se sanoo vielä, että ja soitetaan vielä uudemman kerran. Että voi helvetti. Kyllä vaihtuu niinku radiokanava, jos se kuulee tota radiosta, niin ei jumalauta. Avun huoleen raunioita, tiedäthän miltä tuntuu. Lämmittää kesien palaneiden kotien tuhkassa. No. Jatkanko? Kerro toki, jos jatkan. Ai, murder you. Sä päädyt Tyrnin seuraan kohta. Tyrnin kanssa sama ämpäri. Happoämpäri. Mulla tuli mieleen tuosta musaopettajasta Marja Tyrni. Kuuluuko vielä kolmannen kerran? Joo, vähän samaan tyyliin kuin heitin, että... Voi helvetti. Savun nuoreen launioita. Ei. Ja oikein silleen matalalla äänellä. Katso kuinka hiljaa. Mitä sit jatkuu? Kaikki käy. Mutta vuodet... Vittu mä en muista sanoja! Mitä nää on nää linsat, kun puree niin saa sanalla?
Ei no eiks... niin hyvää puuta. Hei, tosta niin hyvää tuli mieleen, että ootko kuullut... Ihan tämmönen. Sähän tykkää... No perkele siellä puuta mun päälle, sattana! Mä tiedän missä sä oot YouTubessa. Teemu, sähän sanoit, että Vesa-Matti Loiri on lähellä sydäntä, niinku laulajana. Kyllä, kyllä. Ootko kuullut Vesa-Matti Loirin versiota Ruosteista? Hänkin on tehnyt nimittäin oman tulkin. Ei kai. Kuuntelepas, on tehnyt. No minä olen sen verran masokisti. Että kyllä mä sen varmaan kuuntelen. Kuuntele. Joo. Melkein 400 ihmisen edessä esittämässä näitä lauluja, että tää ei oo ihan normi bar karaoke hetki. Kyllä me teitä tiedetään. Ai se vaan on tuona silloin tällä. Ollaanko me lives siis? Mitä? Ootko te lives? Lives. Voi helve. No niin. Sähän jotenkin peruttuu. Niin. Me ei kyllä nyt haluttais, jos tää jäis meidän väliseksi, jos laitte linjat kiinni. Niin, et jos me kahdestaan juteltas. Niin.